kilpailijan numero 223, 225, 228, 233 ja 236. Poseeraus edestä. Käännös oikeaan. Poseeraus takaa. Käännös oikeaan. Oikeaan. Kiitos, voitte palata lineappiin. Ja seuraavaan vertailuun kilpailijat 227, 229, 234 ja 235. Poseeraus edestä. Käännös oikeaan. Poseeraus takaa. Käännös oikeaan. Ja käännös oikeaan. Kiitos, voitte palata lineappiin. Ja tuomarit haluavat vielä hetken aikaa viimeistellä sen työnsä, joten pyytäisin, että siirrytte yhtenäiseen lineappiin. Alkaen sieltä pienimmästä numerosta 223. Alkukilpailu on teidän osalta käyty. Kiitos, voitte palata.